Hei! Tässä videossa esittelen Bluebeamin kuvahakutyökalun. Kuvahakutyökalu on erittäin tehokas työkalu, kun piirustuksesta pitää etsiä tiettyä usein esiintyvää symbolia. Kuvahakutyökalu voi automatisoida tämän ennen manuaalisen työn ja automaattisesti etsiä piirustuksesta kaikki nämä symbolit. Aloitan ensin näyttämällä, miten tämä toimii esimerkiksi sähköpuolen piirustuksessa. Menen ensin tänne tasotoimintoon ja eristän täältä sen tason, josta symbolit löytyvät, joita haluan laskea. Sitten menen tänne suurennuslasin kohdalle, eli hakutyökalun kohdalle. Katson, että minulla on visuaalinen haku täällä eikä tuo tekstihaku. Sitten haen suorakulmion siitä symbolista, jotta haluan sitten etsiä tällä työkalulla. Tässä tapauksessa tämmöinen yksiosainen uppopistorasia tai uppoasennettu pistorasia. Ja otan siitä tosiaan kuvakaappauksen. Voin tästä esikatselukuvasta katsoa, että tämä kuvakaappaus on ok. Siinä ei ole mitään ylimääräistä sekoittamassa tätä kuvahakutyökalun toimintoa ja koko symboli, jota haluan hakea, niin näkyy siinä selkeästi. Laitan herkkyyttä hieman korkeammalle, jotta ei tämä symboli sekoittuisi muihin sitä muistuttaviin symboleihin, kuten esimerkiksi tähän kaksiosaisen pistorasiaan. Ja katson, että muutenkin minulla on asetukset kunnossa. Valitsen, että haetaan vain nykyisestä dokumentista. Muita vaihtoehtoja olisi hakea vaikka kaikista avoinna olevista dokumenteista tai kokonaisesta kansiosta, jos minulla olisi esimerkiksi jokin suurempi projekti, jossa haluaisin sitten etsiä useammasta piirustuksesta samanaikaisesti. Mutta nyt ei ole kyse sellaisesta. Kaikki asetukset näyttävät olevan ok, joten painan hakua, käynnistän tämän työkalun. Työkalu käy sitten piirustuksen läpi ja löytää tai etsii sieltä kaikki samannäköiset symbolit, jotka sitten esitetään tällaisessa listassa. Tästä listasta voi vielä näiden kuvien avulla tarkistaa, että kaikki löytämät symbolit tosiaan vastaavat tätä alkuperäistä symbolia, jota olin hakemassa. Ja kun ne niin tekevät, niin painan täältä valitse kaikki. Ja sitten salaman takaa valitsen täältä oikean työkalun sitten näiden laskemiseen. Valitsen täältä näitä yksiosaisia uppoasennettuja pistorasioita vastaavan työkalun. Ja näin tulee sitten merkatuksi tämän työkalun symbolilla, eli tällaisella turkoosilla salmiakkikuviolla. Ja tulos tallentuu myös meille tänne merkintäluetteloon, jotta se pysyy meillä sitten tallessa, kun teemme myös muita laskelmia tässä piirustuksessa tai merkintöjä. Katsotaan sitten, miten samaa työkalua voidaan hyödyntää vaikka tämmöisessä katusuunnitelmassa. Eli eristän täältä jätevesikaivotason, koska olen tässä nyt laskemassa jätevesikaivoja. Joten eristän sen tason, vaihdan tämmöiseen infrapuolelle soveltuvaan profiiliin. Löytyy sitten infrapuolen työkaluja. Ja menen taas tänne suurennuslasin taakse ja haen suorakulmion siitä symbolista, mitä haluan laskea. Tässä tapauksessa se on tämmöinen hyvin simppeli ympyrä. Katson, että asetukset on kunnossa. Lasken vähän herkkyyttä, koska täällä nyt ei ole mitään muuta, joka muistuttaisi tätä symbolia, joka voisi vahingossa päätyä tähän tulokseksi. Ja sitten käynnistän tämän hakutoiminnon.
Ja näin saadaan sitten 8 tulosta. Kaikki näyttävät olevan ihan ok, joten valitsen taas kaikki ja käytän niihin sitten soveltuvaa työkalua, eli esimerkiksi jätevesiviemärin tarkastuskaivoa, jolla on sitten tämmöinen oranssi pallo merkintänä. Näin, ne tulee tänne kaikki merkatuksi sekä tulos, kuten aina, tallentuu tänne merkintäluetteloon. Katsotaan sitten viimeiseksi työkalun käyttö talopuolen pohjapiirustuksesta. Vaihdan taas profiilia sellaisen, joka vastaa sitten talopuolen määrälaskennan tarpeita. Käyn taas eristämässä sen tason, josta löytyy symboli, jota haluan laskea. Tässä tapauksessa keittiön allas ja hana. Otan tästä symbolista kuvakaappauksen. Katson, että se näyttää hyvältä tässä esikatselussa. Ja käynnistän hakutoiminnon. Ihan kaikkia ei nyt tällä herkkyydellä saatu löydettyä, joten testataan vähän pienemmällä. Vieläkin jäi osa uupumaan, joten laitetaan herkkyys minimiin. No, nyt tulikin vähän jo sattumia mukaan, mutta 6 kappaletta näitä pitäisi täällä olla, joten voin tästä asian vielä tarkastaa, että täällä on oikean näköisiä symboleita. Poistan tästä sitten tämän väärän löydetyn. Ja sitten taas samalla tavalla käytän täältä määränmittaustyökalua näihin tuloksiin. Ja ne näköjään menee tänne tasolle, joten pitää ottaa tuolta vielä esille. Yhdistän nämä myös yhdeksi määräksi ja muokkaan hieman tätä merkinnän mittakaavaa. No, muokkasinkin vahingossa tuota peittävyyttä eikä mittakaavaa, mutta nyt näyttää hieman paremmalta. Nyt ne näkyy täällä pohjakuvassa sitten merkittynä tuolla sinisellä suorakulmiolla. Ja tulokset näkyy myös sitten täällä merkintäluettelossa. Eli näin toimii Bluebeam Review'n kuvahakutyökalu. Hyvin käytännöllinen ja erinomainen työkalu silloin, kun pitää hakea jotain usein esiintyvää symbolia, joka muuten vaatisi tämän piirustuksen manuaalisen läpikäymisen. Varsinkin jos kyseessä on symboli, jota saattaa olla vaikka useita kymmeniä kappaleita piirustuksissa tai jos on useita piirustuksia, joista halutaan tätä symbolia etsiä. Näin tämä työ on sitten mahdollista tällä tavoin automatisoida.